yksi hulluimmista asioista ihmismielessä on se, että tosi iso osa siitä, mitä sä koet niin kuin tänä päivänä, on voinut alkaa jo silloin, kun sä olet ihan pikku lapsi. Esimerkiksi niin kuin 0-5 vuotta tai 0-5 vuoden iässä esimerkiksi, kun sun aivot ja hermosto imee ympäristössä itseänsä tosi paljon niin kuin kaikkea. Ja silloin niin kuin, ei opita vaan sitä puhumista ja tällaista, vaan että silloin opetaan niitä tunnelmia ylipäätään, niitä energioita ja sitä turvaa ja sitä niin kuin jännitystä, rakkautta ja etäisyyttä, kaikkia tämmöisiä tunteita. Ja lapsi tarkkailee jatkuvasti ympäristöä. Että onks mä turvassa? Nähdäänkö mut? Tai että niin kuin, saanko mä olla oma itteni esimerkiksi? Pitäis mun olla niin kuin muuttuakseen, saadakseen huomiota ja rakkautta? Ja ongelma on nimenomaan se, että moni meistä kantaa niitä niin kuin aikuisena, niitä samoja malleja, mitkä syntyi silloin lapsena. Esimerkiksi jos niin kuin lapsi esimerkiksi koki emotionaalisesti etäisyyttä tai ei tullut vaikka nähdyksi, niin se hermosto alkaa niin kuin mukautua siihen. Ja silloin voi tulla esimerkiksi sellaisia uskomuksia, että niin kuin mun pitää olla vaikka kiltti saadakseen rakkautta, tai mun pitää niin kuin olla vaikka hiljaa, että mä aiheutan vaikka ongelmia, tai että mun täytyy pärjää yksi, tai vaikka mun tarpeet on esimerkiksi liikaa. Nämä on niin kuin yleisimpiä tämmöisiä. Ja nämä ei yleensä niin kuin ole semmoisia tietoisia ajatuksia, vaan nämä muuttuu tavoiksi niin kuin olla. Esimerkiksi niin kuin tavoiksi riidellä, tavoiksi rakastaa ja tavoiksi hakea hyväksyntää, tavoiksi suojella itsensä esimerkiksi. Ja silloin nimenomaan, tai niin kuin tämä näkyy semmoisessa psykologisessa, tosi tunnetussa psykologisessa tutkimuksessa, että missä niin kuin pieni vauva esimerkiksi on yhteydessä äitiin siinä, ja se äiti reagoi niin kuin normaalisti, ja sitten se vauva hermosto rauhoittuu. Ja sitten se kokee just sitä niin kuin yhteyttä ja turvaa ja läsnäoloa. Mutta sitten kun se äiti niin kuin yhtäkkiä muuttuu täysin ilmeettömäksi, eikä reagoi mihinkään, mitä se vauva tekee, niin sitten se vauva huomaa se heti. Ja hetken päästä se vauva niin kuin alkaa stressaantua. Se ei voi hyvin. Ja se alkaa niin kuin yrittää saada sitä yhteyttä takaisin. Ja kun sitä yhteyttä ei tuu, niin silloin se niin kuin hermosto menee ylikuormitukseen. Ja tämä on sen takia tosi tärkeää ymmärtää, että niin kuin lapselle se niin kuin yhteyden puute ei ole mikään pikku juttu. Se tuntuu turvattomuudelta. Siksi esimerkiksi monet niin kuin aikuiset ihmiset, niin kuin tai aikuisien haavat, ei liity siihen, että mä olisi niin kuin, tai ne ei välttämättä tarkoita sitä, että sulla on tapahtunut mitään ekstriimiä, vaan ihan vaan siihen, että mikä sulla jäi silloin puuttumaan lapsena. Esimerkiksi just se läsnäolo ja turva ja se nähdyksi tuleminen ja näin. Ja ehkä se niinku tärkeä juttu tässä se, että kun sä et ole välttämättä niinku rikki, vaan sun hermosto on vaan oppinut selviytyäkseen niillä tietyillä tavoilla ja kaavoilla, mitä se on silloin lapsena oppinut. Ja niinku, sitä voi myös tietenkin alkaa opetella uudestaan. Esimerkiksi just terapiassa ja sillä just, että niinku se itsensä niinku tutkiminen on oikeasti tosi tärkeää. Ja mä voisin sanoa, että ehkä jotenkin niinku voisi sanoa, että pakollistakin, että jos niinku haluat saada hyvän elämän, että toistaa samoja kaavoja. Ja nimenomaan, että se osa susta niinku tarvitsee sen korjaavan kokemuksen. Että nimenomaan, että se kuullaan ja hyväksytään, tai niinku hyväksytään ja nimenomaan hyväksytään silleen, että ilman, että se tarvii ansaita sitä.